Jaha, där var vi på. No Pötkylää päivä vähän on. Päivällä käytiin tuolla kirkolla tänä aamuna. Taas väsyttänä. Väsyttänä taas pari päivää. Tuossa on noita puita. Puita teki, niin tuo iski se väsymys. Aina tullaan pelille aina semmonen päivä, että ei. Not feeling good any. Käyvät tuossa rannalla kahta. Rannalla. Vihreän joen rannalla. Aallot lyö keinua. Minua. Arho on painunut pikkuhiljaa maata vasten. Vähän lumaetti. Lähtenä tästäkin jo lumaetti. Miten se näinpä on Lammerrannalla käännäkään? Viimeksi kävin tässä uimassa silloin jouluaatto iltana. Kävi. Näin se on, niin se aika männi. Tällä on minun yksi tuo kampakeraaminen tämä tuo. No, tuossa syvässä haavassa olevassakin tullaa vettä nyt. Se ruppaa tuota virtoa. Tässä on nytkin lunta aika helvetisti vielä. Tuolla on vielä... Tuolla näkyy... Vastarannalla tuolla oli... Lyhty oli silloin jouluaatto iltana. No, tehdään nyt jotakin. Tuossa on, siinä oli tuo palo, tuo ulkotulja, siinä oli tuo jään nostin siihen, niin tuota, niin kuin jääkynttilä. Kohta päässä on uimaan sinne. Uima sille. Tämän persistä en niin paljon pakkasta ole oikeastaan. Eikä jaksana niin tehdä avaantoon. Alun perinhan mulla oli synkkä tavoite, että minä olisin uina talaven. Se olisi ollut ihan mahdollista. Et välitettävästi nyt se ei sitten ollut mahdollista. Oma semmonen... Onko jäätä? Onhan siinä, onhan jäätä. Pitää kyllä jäätä. Mutta ei siinä kyllä kaavan jäätä. Perkele. Ei sitä teidän olla kuin hyyhme. Ei teidän olla kuin hyyhme. Silloin kävin tosiaankin jouluaatto iltanaan. Niin se on, siinä on lapiokki jäljellä siinä. Lapiokki jäljellä. Teekö se tämä lapio? Niin tämä on kappaleena tämä. Mitä tittuna? Lamppukin on siinä. Täällä on ihan hyvä syksyllä käy, vaikka olisi pimeää, niin tuo valo niin näyttää. Hyvästi. Ai helvetti, siinä on minun lumetti. On se nyt vähän se kasa pieni. Mä olin niin korkea, että mä leikkiin sai tuosta kävellä tuonne katolle. On nyt enimmät sitä sulaan. 5 wattia. Filipsikki, se lähti pois. Menehty tuo. Tuo tämä Prinssi Filip, niin menehty.
Se on nuo aina, vaikka nyt prinssi Filippiä nyt sillä tavalla henkilökohtaisesti en tuntanut. Harvoin nyt kävivät tiellä, niin tuota. Olisin minä sana R-holla sana kokkele halunnut, mutta ei. Niin tuota. Lammassa uija, mutta ettei se Filippikin huonossa kunnossa sitten. Te varmaan olisi avanto uintiin sitten myöhemmin nämä monahamiehet. Tuommoinen niin kuin tavallaan tunnettu henkilö hävi kuolloon, niin sitä itsekin se tavallaan niin kuin jokki aikakaus, niin olisi tuota aikakaus piätty. Eli tavallaan niin kuin itsekin tajua sen. Ja yleensä niin kuin läheinenkin kuolo se on, että se oman kuolema saattaa tulla niin kuin lähemmäs. Niin kuin tajuaa, jotta ei tiellä niin kuin kukka, ei vaikka minkälainen herra olisit, niin et mierättömmin et tiellä liehu. Tuo on muuten repinä tuon peiton tuosta. Tuo pitää laittaa ihan nyt kohta puun. Pitää tuolta käydä kahtoa. Next episode, niin minä käyn tuolta katon sitä. Simo irrotti tuolta sen peräseinän sen. Saisiko sen vetäisi tuohon päälle? Tuo on tota kevyt peitto, tuo on ihan mennö. Oli se vielä syksyllä, oli vielä kasassa. Näköjään nyt on mennä ihan niin. Semmosta kutaletta on tuossa ekaava. Kestä. Mitäs siellä käydä kahto? Tuohon pia pitäisi ihan käydä. Next episode, Mytbatcher. Niin se vaan on, sitä vaan hävittää. Koska minkälainen johtaja herra olisi, että mitenkä paljon olisi tupessa tillojia, niin se on vaan lähettä. Ei auta. Eihän kuningas kuonelle, niin tuota osanotot vuonna, eihän siinä mitään. Semmoistahan se on tää vaan. Se on tosiaankin se niinku oma se kuolema tullu tuota tavallaan lähemmäksi, niin tajuu, että kun tuokin, niin minäkin jonain päivänä. Just vielä tänä aamuna käytiin tuossa tullessa, niin tuossa hauvilla käytiin tuota kahtomassa. Kynttilää laitettiin sen haavalle palaamaan. Meillä on siinä on se, että no sukuhautahan se tietyllä, että onkin sukuhauta, siinä on kaikki haavattu. Niin tuota, niin laitettiin siihen kynttilä palaa myö porukalla. On siinä minunkin nimi on jo siinä. Hautakivessä on jo valaamina minun nimi, niin on siellä noita pylyväitä vielä monta. Niin tuota. Minunkin nimi on siinä pylyvässä, kun tuossa kärrissä, kun tässä hautakiveessä, niin on minunkin nimi. Sinnepähän sitä ollaan jokainen menossa, vaan ennen mitään myöhemmin. Niin on se loppujen lopuksi jännä ajatella, mitä sitten tapahtuu. Vähän semmoisia syntyjä syviä nyt tässä mietitään tuosta tänä päivänä. Väsynyt on niin tullut semmoisia synkkiä aatoksia tullut miehen. Mutta ei se, sittenkin minun mielestäni pitäisi kuolemastakin tuota. Kyllähän se on yhtä luonnollinen osa elämää on kuin tuo syntymäkin. Ihme on se, että kun syntyy ihminen tänne pullahtaa. Sitten tuota yhtä iso ihme sitten, kun se, että mistä se uusi ihminen, niin kuin mistä se tullut. Tai niin kuin, että mitenkin se on niin kuin henki tullut siihen ihmeeseen, että mitenkin se semmoinen on. Että mistä se niin kuin tullut se vauva, että mistä se tullut. Se henki siihen, kun lihamötkylä on. Ja siihen tullaan henki sitten, joka sitten lähtee kasvamaan. Niin kuin itsekin on ollut semmoinen mötkylä.
Ja sitten kun kuolloo immeni, niin, että mitä sitten tapahtuu. Että onko tiellä sitten mitään merkitystä tiellä, mitenkin se männös tiellä minkälainen, niin kuin, että mitenkin se männös sitten siellä, että onko sillä merkitystä. Niinhän sä nyt mitään ei saa tätä matkassa, jotta vaikka mitä oli, minkälainen olisi tuota RH-kin, olisi vaikka muolattu, niin et sinä saa sitä matkaa sinne. Mitä en ole ottanut. Niin se on nyt semmonen se. Nyt, mutta kelekko ei kohta tee. Mistä helvetistä minä keleka ajan nyt? Nimittäin tiet on nyt sulaa. Kohta pitää nostaa kelekka niin tuosta, että oikein tai jotta lautoja pitkin äijös. Mut semmoisia syntyjä syviä nyt tuota. Että minkälaiset. Sillä ei oikeastaan mitään merkitystä mitään tiellä, vaikka minkälainen johtaja tai hieno verinen olisit, niin tuota, se on vaan lähettävä. Pois tieltä, meidän poruka. Tai ei porukalla, jokainen, kun minä olen semmoinen yksin viihtyvä immene ollut aina. Koko ikään oikeastaan ollut pienenä tiellä, pienestä pitäen tiellä tuolla mökissä on ollut itsekseni. Tuolla. Niin tuota. Enkä minä en ole sillä tavalla, en minä ole mikään semmoinen hirveä seura-immene olekaan. Tuota, niin vähän semmoinen itsekseen viihtyvä semmoinen mehtämötiikkä on. En minä sen paremmaksi pysty muuttumaan vaikka mitä. Tämmöinen on ja tulee varmaan olemaankin. Että ennen 60 ne immenen muutu ennen paremmaksi ainakaan. Tämmöinen on ja tullaan olemaan. Se on sitten se ajan murhe. Johinkin on niin itsekin ollut tällä tontilla aina. Enkä minä niinku sillä tavalla, en minä oo. Kun mikä seuraamis, helvetin hyvin aika mennä niinku itekseenkin. Pienenäkin minä muistan aina on niitä mukavia. Ite sai tehdä ihan mitä huviitti. Tota, rakennella vaikka ja tota. Sitten kun tuli sai traktoria jo ajo pysty ajamaan, niin tota. Ihan mukavia muistoja on teitä. Muistoja karpa. Ja aina se niinku mielikuvitus on. Köyhän paras huvitus on vilkas mielikuvitus, niin tota. Olihan se sitä. No vieläkin tallella on tuolla tallella jossain pakka rauhallinen. Tekäisessä on minun kaivinkoneen jääntö, kun minä tein itse puusta, tein semmoisen kaivinkoneen. Se on vielä, minä sen, se on pitkä, oli tuolla metässä. Minä sen jäännökset pelastin. Se oli tässä, tuossa metässä ennen tuota, kun rupesin ennen tuota kaivamaan. Näkö rupesin raivoamaan koko tuota metikköä. Siinä oli se. Niin tuota, sen jäännökset on vielä. Mulla on tuolla Vinniven talte, on sen kaivinkoneen jäännökset. Pitäisi joskus esitellä sitä. Se oli niin kuin minä tein itse. Ja semmoista hirveän mukavia muista, kun itse sai tehdä niin kuin jonkun jutuja tuota. Rakennella ja eihän mikään ihmeellinen ollut, mutta minusta se oli ihmeellinen. Jostain muusta se ei olisi ollut ihmeellinen. Minusta se oli mukava. Mukava ja mukavia muistoja. Tai jos sillä olisi tiennyt, että olisi niin vaikka RH-kin tämmöinen joskus tullut olemaan, niin kyllä sitä olisi pyörtynä varmasti tuommoinen tullut tai sitten Kesla tuonne. On se hirveetä hommaa. Mutta siihenkin kaikki ne pitää joskus jättää. En tiedä. Jännä sitten nähdä, että mitä sitten tapahtuu. Että onko siellä. Saapko siellä ajoa Primeralla ja Kelfillä, niin tuota, Vietillä ja Massikalla. Vai minkälainen on sitten siellä. Vielä paremmat huvit on sitten siellä. Ei voi imeikettä olisi, niin ei muuten. Ei tämä muuten hätää.
Totta saunapuita mulla riittää. Ei minun tarvitse tota sen sillä puita tehdä, lämpöä riittää varmaan. Lämpöä riittää varmasti minnekä minä menen, niin tota ihan tarpeeksi. Ei tarvitse saunapuita ennen, pahat löylyvälly lisää. En tiedä, no sittenpä tuon näkö porukalla nähdään. Pitäis katsoa tuolta tuota pressua, next episode, katon tuota pressua tuolta. Tuo ruvennaan nyt sulaamassa, oli 5 vuotta täynnä oli tuo välillä. Semmosta se on tämä, synty jää syviin. Mietiskellä, täti. Tuokin lutteroittuu tuo rengas, mikälle tuotakin rupesi riepumaan, jotta tyhjäksi mä. On tyhjä, perkele. Täytin silloin, kun vejin tielle, kun se napsoi se halli. Tää tuota käyvät tuota kahtoo vähän. Next episode. Tämmönen vähän tämmönen syvempiä mietiskelyjä, mutta siihenkin on vähän semmonen tuon väsynyt päivä on. Tuo pitää tää saa petetty vaan tuo. Jotenkin. Kai sinne mitten. Semmosta se on. Onhan sitä niinku tälläkin arvellut, että mitä mulla silloin oli, kun ei ollut oikein mitään pienenä. Ja nyt on kuitenkin sitten vaikka mitä, vaikka nyt panahoja vehkitä. No, tämä nyt on mäkeslä, mutta niin kun, että nyt kun on tämmöisiä vehkitä, niin että on se niin kun ihme, jotta minkälaisen ihme ja kumma on. Immeisen, että on kaikenlaista, niin tota pitää olla immeiselle. Kaikenlaista vehettä. Nyt. Jos olisi arvannut, että olisi nyt, vaikka nyt on vanhoja vehkeitä, on nämä. Monet varmasti katteli, että sontalajilla on vaikka mitä. Mutta tuota, huomioita, että on vanhoja vehkeitä. Niin kuin minä joskus olen sanonut, että monet työntää viinaa ja tupakkaa moninkertaisesti sen summan, minkä minä nyt näissä vehkeissä on mulla. Niin tota. Jotta huvia teillä häntillä, kun en minä, mitten minä teillä muuten kiikkutuolissa istua ja otto kuolemaa vaan. Mukaan jotta harrastella, vaikka nyt olisi vituuttaisikin välillä, mutta se on niitä muistoja, memoria tullut sinne. Memories. Se muutama en muistakaan siinä. Memories. Muutapa en muistakaan siitä laulusta. Memories. En muista mitään. Niin tullut semmoisia niin muistijälkiä jäp niistä. Niin kuin Hakinkin kanssa kun tapeltiin, niin siitä jäp muistijälkiä. Jotain. Itsekkiä. Joo. Tämmönen rupan katon tuon peiton placein nyt. Saisinko minä millään siihen peittää. Halakoja on. No te, kun tupaa halakoja on, mutta saunapuita ei ole. Taittaa pari 3 säkkiä, kun minä tein tähän. Tuon kasaan tuossa piässä on. Niin niitä nyt nuo, jos minä mitkä ajoin. Niin tuota. Tämmöisiä syviä mietteitä on mulla tänne. Teille porukalla. Pahoittelut. Niin kun no Englannin suurlähetystö onhan se tuossa Suomessakin, niin tuota, osaan otot sen kautta, jos mennä. Ja brittiläisille, jotka nyt on, monet on, siitäkin on tietysti vähän toiset, ei ole sitä niin kuin rojaalisteja, että eivät hirveästi erityisemmin välitä sitä kuningaskunnasta, mutta toiset on sitten, että välittävät niistä ja tuota, ovat niin kuin sen kanssa niin kuin nahnikassa sitten. Osaan otot vaan Philipsin tuota hommasta. Sitä ei itsekään tiedä, mitenkä tiellä kääpi immeisellä. Ajan aikojen saatossa. Jees.